tunteiden havainnoimisen harjoitus. Asetu mukavaan ja sopivan ryhdikkääseen asentoon niin, että voit olla yhtä aikaa rento ja tarkkaavainen. Anna huomion tulla tähän hetkeen huomaamalla, mitä tällä hetkellä voit nähdä, kuulla tai tuntea kehossasi. Voit antaa silmiesi sulkeutua, jos haluat. Tunne, kuinka kehosi koskettaa istuinta tai alustaa allasi. Ja kuinka hengitys kulkee tasaiseen tahtiin. Anna huomion kääntyä sisäänpäin kehoosi ja mieleesi. Huomaa, millainen tunnelma sisälläsi on. Tuntuuko olo kevyeltä, avoimelta, iloiselta vai raskaalta, harmaalta, surulliselta? Tai ehkä neutraalilta, tyytyväiseltä ja rauhalliselta. Millainen on sinun olosi juuri nyt? Onko tässä jokin tunne, jonka voit nimetä? Ilo? Suru, ahdistus, rauha, tyytyväisyys, tyytymättömyys, innostus tai pettymys tai jotain muuta. Tunnetila voi olla voimakas tai sellainen, joka on juuri ja juuri tunnettavissa. Jos et juuri nyt tunne mitään tunnetta, ei se haittaa. Ole vain läsnä omalle kokemuksellesi sellaisena kuin se on. Jos haluat, voimme lähteä tutkimaan tätä olotilaa tai tunnetta tarkemmin. Ehkä tunne on sinulle kovin tuttu. Tai ehkä tunnet jotakin epätavallista. Mutta miltä tämä tunne tuntuu? Voinko tuntea tämän tunteen kehossani? Missä kohtaa kehoa voin tuntea sen? Ehkä pään alueella? Ehkä rintakehässä? Tai vatsassa? Ehkä käsissä? Tai jaloissa. Kokeile nyt kiinnostuksella aistia, millaisia kehotuntemuksia tähän tunteeseen liittyy. Ole kuin salapoliisi, joka tutkii ja tarkkailee, tehden erilaisia havaintoja. Tunnetko painetta? Avautumista, sykettä tai jyskytystä? Onko tuntemus liikkuva vai paikoillaan? Onko se kevyt vai voimakas? Onko sillä lämpötilaa, muotoa, väriä? Mitä tälle keholliselle tuntemukselle tapahtuu, kun tarkkailet ja tutkiskelet sitä? Ehkä mielessä liikkuu ajatuksia tähän olotilaan tai tunteeseen liittyen. Ehkä muistoja,
ajatuksia siitä, miksi tunnet näin. Ehkä tulevaisuuteen liittyviä huolia tai toiveita. Voit panna nämä ajatukset merkille ja tuoda sitten huomion takaisin tähän hetkeen ja siihen, mitä voit tuntea juuri nyt. Tarkoitus ei ole keskittyä ajattelemaan tai analysoimaan tätä tunnetta, vaan tuntea vain. Huomaa, onko tämä tunnetila sinulle miellyttävä, epämiellyttävä tai jotakin siltä väliltä. Tekeekö mielesi pysyä tässä tunteessa, antautua sille, vai haluaisitko tämän tunteen pois? Haluaisitko tuntea juuri nyt toisin? Voitko antaa tämän tunteen, joka tässä jo on, olla tässä? Voitko vain tuntea tätä tunnetta? Voitko hyväksyä oman kokemuksesi sellaisena kuin se on? Jos se tuntuu mahdolliselta, niin älä pyri tukahduttamaan tunnetta mitenkään. Älä pyri välttelemään sitä tai muuttamaan sitä. Tunnustele, voitko antaa tämän hetken ja tämän tunteen olla tässä sellaisena kuin se on. Ole parhaasi mukaan läsnä tälle tunteelle, tälle sisäiselle säätilalle. Tarkastele sitä ja anna sen tuntua kehossa, juuri niin kuin se on tunnettavissa juuri nyt. Jos tämän tunteen kanssa on vaikea olla, voit ajatella tutkivasi sitä ikään kuin sopivalta etäisyydeltä. Sinun ei tarvitse sukeltaa syvälle tunteeseen, vaan voit myös tarkastella sitä hiukan kauempaa, sillä lailla kuin se tuntuu sinulle luontevalta. Voit toimia niin kuin sinulle on tässä hetkessä parasta. Tunnustele, voitko antaa tilaa tälle kokemukselle. Hengitys hengitykseltä. Tunne nyt kehosi tässä hengittämässä. Huomaa, onko kehosi jännittynyt. Ja anna sen ehkä hengityksen myötä pehmentyä ja rentoutua hiukan. Voit päästää irti tunteen tarkkailusta ja tuoda huomion siihen, mitä voit aisteellasi havaita tässä ja nyt. Avaudu sille, millaisessa tilassa olet ja mitä voit kuulla nyt. Huomaa, miltä istuin tai alusta kehosi alla tuntuu ja tunne, kuinka se tukee sinua. Tunne tuntemukset jalkapohjissa, ehkä lattian kosketus täällä. Jos silmäsi olivat kiinni, voit antaa niiden avautua ja kehosi liikkua. Kiitos tästä harjoituksesta.